Nämä kuvat pesintään valmistautuvista huuhkajista ovat ainutlaatuisia. Tätä ennen ei ole päästy näkemään, mitä maaliskuisella huuhkajan pesällä tapahtuu. Kuvamateriaali paljastaa, että jo muutaman päivän kuluttua ensikäynnistään naaras jäti. Huuhkaja ei ole ainoa petolintu, joka on tajunnut kaupungin tarjoavan helpompaa elämää. Ei oikein pysy näissä tilanteissa mukana, kun nämä vaihtelee koko ajan niin paljon. Oikein ymmärrä sitä juontamista. Se on pöllö puussa ja sitten täällä on kauheasti viimeistä. Kanahaukka ei kuitenkaan uskalla jäädä huuhkajan silmiin alle ruokailemaan. Huuhkaja puolestaan jatkaa päiväuniaan. Pöllön asento kertoo keskittymisestä oikea-aikaiseen iskuun.